Mikä sulla on? Hei Paisti, pääseekö tuonne kylälle ostamaan Primea? Mä oon illalla noiden friendien kanssa, mä en pääse. Hei Paisti, me oltais menty hakemaan sitä uutta Primea, sitä valkomustaa. Brauski! Mitä hittoa sä teet mun laivalla? Anteeksi vaan, mut mä olin hakeen Primea ja sä et mua estä. Niin? Sä joit mun Primea! En juonut! Joitpas! En juonut! Kyllä sä joit! En juonut! Mä join, mä huijasin. Postipuhelimessa. Ei kiinnosta. Sulle tuli Oh, hiljaa. tonnin lasku. Turpa kiinni! Arvaa mitä? Tuolla metsässä on valkomustaa Primea. Missä? Ei siellä mitään ollut, siellä oli vaan käärme. Moikkapäivä, mitä sä teet? Arvaa mitä, Patrik? Mä voitin lutossa 10 000 euroa! Mennään ostaa formulaa, yes! Joo! Mennään heti! Se oli tänne poppu tänne näin. Mitä ihmettä sä teet? Tanssitaan me kumipäällä. Ei sulla mikään vitsin kumipää. Mä tiedän mitä puhua, mä oon Et sä oo mikään tyhmä, mä jostain. Onks se? Kuka? Se tyyppi, jolla oli 1000 tilaajaa. Joo. Brauski!